Hei vaan kaikille ja tervetuloa tähän Timmi-webinaariin kuulemaan älykkään tilankäytön ratkaisuja hyvinvointialueiden tarpeisiin. Eli syvennytään tässä webinaarissa Timmi Smart Hospital-järjestelmän mahdollistamiin tehokkuus- ja kustannushyötyihin hyvinvointialueille. Ja tätä aihetta meille on esittelemässä ja minun kanssani pohtimassa Timmin myyntijohtaja Jani Asikainen. Tervetuloa mukaan, Jani. Kiitoksia Kaisu ja tosiaan täältä tällä hetkellä Raumalta käsin tai kotitoimistosta, että sen takia ollaan vähän eri puolilla Suomea Kaisun kanssa. Yes. Ja tuossa webinaarin lopussa saadaan mukaan vielä Timmin toimitusjohtaja Jukka Valkonen, niin esitellään hänet siinä vaiheessa sitten yleisölle tarkemmin. Mun nimeni on Kaisu Kinnunen ja toimin tässä keskustelun vetäjänä webinaarin ajan. Ja teillä osallistujilla on mahdollisuus esittää tänne Zoomin Q&A-osioon kysymyksiä. Niihin on tosiaan lopussa varattu aikaa, että vastaillaan. Ja meillä on myös teille muutama aiheeseen liittyvä kysely tässä webinaarin aikana, eli pääsette silläkin tavoin osallistumaan ja jakamaan vähän omia ajatuksianne ja tietoanne. Tuttuun tapaan tallenne webinaarista tulee Timmin YouTube-kanavalle katsottavaksi. No niin, ollaan saatu ehkä kaikki paikalla olijat tänne mukaan, eli aloitellaan. Tosiaan Kuntaliiton ja Senaatti-kiinteistöjen kunnille toteuttaman kyselyn mukaan arviolta 1/3 kuntien omistamista hyvinvointialueille vuokralla olevista kiinteistöistä uhkaa jäädä tyhjilleen. Viime aikoina on myös uutisoitu paljon siitä, mitä tulevina vuosina hyvinvointialueiden tiloihin on odotettavissa isojakin muutoksia, mullistuksia, kun ne tilat halutaan tehokkaaseen käyttöön. Ja sitten taas toisaalta tarpeettomista tiloista pyritään eroon. Eli käytännössä ei siis haluta niin sanotusti pitää rahaa seinissä kiinni. Ja tällä alustuksella haluttaisiin aloittaa pienellä lämmittelyllä päivän aiheeseen ja kysyä teiltä kuulijoilta, onko teidän korviinne kantautunut tällaista tietoa, että hyvinvointialue olisi esimerkiksi irtisanomassa näitä nykyisiä vuokrasopimuksia, mitä kuntien kanssa on tehty. Eli kysymys, tiedätkö, ollaanko nykyisiä kunnilta vuokrattujen tilojen vuokrasopimuksia irtisanomassa, ja vastausvaihtoehtoina meillä siellä on kyllä, aiheesta on keskusteltu, ei olla tai en tiedä. Eli kaikki eivät välttämättä sitten näissä keskusteluissa olekaan olleet mukana. Joo, täytyy sanoa, että mielenkiintoisia tuloksia ja Kuntaliiton ja Senaatti-kiinteistöjen tekemän tutkimus, niin ei heitä tässäkään nyt ainakaan näillä tulleilla vastauksilla vielä ihan hirveästi, että saman tyylisiä, samansuuntaiselta näyttää vastaukset ainakin. Meidän yleisömme mukaan valtaosa tietää, että aiheesta on keskusteltu. Yksi siellä paikalla olija näkee, että ei ole tällaisesta puhuttu, ja sitten on muutama joiden korviin ei ole kantautunut. Jani tuossa kommentoitkin jo äsken, mutta haluatko vielä Ei, jakaa? siis niin kuin, tulokset on samaa suuntaisia, mitä on arvioitukin, ja ollaan niin sanotusti, omasta mielestäni me ollaan oikein asian jäljellä tässä kohtaa sitten. Yes, hyvä. Ja kiitos kaikille vastauksista. Meillä pari lisäkyselyä tulee vielä webinaarin aikana, mutta siirrytään sitten itse asiaan. Mehän kutsuviesteissä kanssa mainittiin tästä, että Satakunnan hyvinvointialueen päätös sulkea valtaosa maakunnan perusterveydenhuollon kiinteistä toimipisteistä on herättänyt laajaa keskustelua hyvinvointialueiden resurssipulasta, säästötarpeista, kun rahaa on vähenevässä määrin käytettävissä
niin sitä pitää tietysti kohdentaa uudella tavalla. Miten tämä, Jani, näyttäytyy teille tilanhallinnan asiantuntijoille? Joo, ja sinänsä eihän tässä nyt ole tarkoitus ottaa nostaa vain Satakuntaa tikun nokkaan. Kyllähän tämä on niin kuin viestin, mitä julkisia lähteitä seuraa, niin viesti on samansuuntainen hyvinkin monella paikkakunnalla. Ei ihan kaikissa toki, mutta hyvin monella paikkakunnalla on. Ja omakohtainen kokemus, ja senpä takia tähän Satakuntaan ehkä poimiintunutkin enemmän, koska tosiaan asustelen Raumalla, niin kyllähän täällä niin kuin Raumalla, kun on entinen niin sanottu aluesairaala on, niin kyllähän siellä palveluita on ajettu jo sanotaan mitä niin kauan kuin minä muistan, että on ollut silloin teini-ikäinen, kun ensimmäisiä viestejä rupesi tulemaan aiheen tiimoilta. Ja yksittäisenä kuntalaisena täytyy sanoa, että olen silleen kuin hieman huolestunut, että kyllä meillä on ollut jo muutama vuosi, että aina virka-aikana ei löydy palveluita muutoin kuin 50 kilometriä pohjoisempaan menemällä. Täytyy lähteä Poriin tässä yhteydessä. Eli palvelut virka-ajan ulkopuolella on hieman haasteellisia saada tässä yhteydessä, mutta toki toisenlaistakin viestiä on Satakunnasta kuulunut, eli ilmeisesti ollaan myöskin hieman panostamassa Rauman alueelle palveluiden paranemiseen. Ja kyllähän tämän, kun aina paikallista lehdistöä on seurannut, niin kyllä lähes järjestään on pienemmät maakunnat, niin kyllä sieltä samanlaista viestiä on tullut, että sitä omaa terveyskeskusta ei saa lopettaa. Ja ymmärrän viestin oikein hyvin. Mutta iso juttuhan tässä nyt on, että mitä myöskin niin kuin, ollaan osallistumassa tuonne rahoitusfoorumiin helmikuussa, niin siellä puhutaan jo puheenvuoroissa niin sanotusta kiinteistötsunamista. Ja ollaan irtisanomassa tosiaan, kuten on niin kuin pari otteeseen on Kaisu maininnutkin, niin ollaan irtisanomassa niitä sopimuksia siirtymäajan jälkeen. Mutta iso juttu olisikin tässä kohtaa meidän mielestä on se, että tehdäänhän se asia nyt koordinoidusti, ja faktatietoon perustuen tässä yhteydessä, että tiedetään se todellinen tilanne, miten niitä tiloja käytetään ja minkä tyyppisiä tiloja käytetään, mitä tiloja tarvitaan tässä yhteydessä, ettei mentäisi pelkästään sen mututuntuman kanssa, koska meillä kuitenkin on jo jonkun verran jo faktatietouttakin ja kun ollaan seurattu meidän omien asiakkaiden käyttäytymistä, niin se ei olekaan ihan itsestäänselvää aina kaikin ajoin, mutta katsotaan siitä vaikka sitten vähän tässä myöhemmin. Kiitos, Jani, hyvä alustus aiheeseen. Hyvinvointialueiden tavoitteena lienee tietenkin nimenomaan se tilojen käyttöasteen nostaminen ja kustannustehokkuus, mihin tämä tänään päivän aiheena oleva toimintojen keskittäminen on tietysti yksi keino. Ja tämä keskittäminenhän tarkoittaa usein joko uusia tiloja tai vanhojen tilojen käytön suunnittelua uudella tavalla. Jani, entä kun puolet luukuista niin sanotusti menee kiinni, niin miten tätä voidaan hallita? Te TIMissä ratkotte tai olette jo vuosia ratkonut juuri tämän kaltaisia tilahallinnan haasteita. Joo, ja otetaan ihan pikku kertaus itse asiassa, ketä niin kuin Timmi on, että selviää se, minkä takia uskallan sanoa, että meillä on jo vähän kokemustakin asian tiimoilta, että meillä on sitä asiantuntemusta tilahallinnasta. Hommahan lähtee Timmin osalta vuodelta 1992 liikenteeseen, jolloin se idea siitä tehokkaasta tilahallinnasta on lähtenyt silloin liikenteeseen, ja ensimmäiset asiakkuudet kuntasektorissa on saatu jo tuolloin. Ja sen verran omasta mielestäni menestyksekkäästi on asiaa viety eteenpäin, että tällä hetkellä meillä on 40 suurimmasta kunnasta, niin on 8% on jo meidän asiakkaina. Ja tämä sitten aiheutti tuossa, rupesi niin kuin sanotaan 2010-2015 paikkeilla ongelmaksi rupesi muodostua se, että kuntia ja kaupunkeja, kun ei valmistu lisää oikein miltään sektorilta, niin lähdettiin tutkimaan, mikä on sote-sektorin tilanne tässä yhteydessä. Ja meillä oli pikku semmoinen flashback vaan 90-luvulta, 2000-luvulta tuli, että edelleen tiloja varataan Exceleitten, ruutupapereitten, tussitaulujen kanssa ja tietyllä tavalla käsityömäärä on valtaisaa edelleen, miten ne tilat saadaan niin kuin hallittua tässä yhteydessä. Ja niinpä me sitten tuossa noin 2017-2018 paikalla lähdettiin miettimään, että miten me saataisiin sovitettua sitä samaa asiantuntemusta, mikä meillä on jo kuntasektorista, niin miten me saataisiin sitä sovitettua sitten sote-sektoriin.
Ja siihen piti sitten pikkusen niin miettiä, että saadaan semmoinen selkeä, järkevä kokonaisuus, niin siinähän tullaan sitten siihen, että ihan pelkkä tilanhallinta ei ole se koko juttu, vaan siihen täytyy tuoda myöskin potilastietojärjestelmien integrointeja. Yhtä lailla pitää tuoda asiakasohjausta, eli ilmoittautumista niin automaateihin kuin etäilmoittautumisia. Ja sepä siinä sitten, niin kun niitä tuotiin vähän ympäriltä tuotiin yhteen näitä kaikkia asioita, niin saatiin semmoinen selkeä kokonaisuus. Ja ensimmäinen oikeastaan semmoinen, mikä tuntuu olevan aika semmoinen kuuma kysymys aina, kun uusi toimija tulee sektorille, niin kysytään aina, että no, mutta onko teillä liittymiä potilastietojärjestelmiin? Ja me ei oikeastaan ole nähty silloin, eikä me nähdä sitä edelleenkään isoimmaksi kynnyskysymykseksi, että voidaanko sote-sektorissa toimia. Meillä kuitenkin, jos ajatellaan tosiaan vuodesta 1992 lähtien, ollaan kuntasektorissa toimittu ja ihan menestyksekkäästi, niin ei sinne pääse sinne kuntasektorinkaan, ellei integroidu siihen ympäröivään infrastruktuuriin. Ja meillä on erittäin, väitän, yksi niin kuin ehdottomasti väittäisin edelleen Suomen parhaimpia niin kuin osaamistaso on erilaisten integraatioiden hallinnassa, niin ei se ollut sitten ensimmäisten asiakastoimitusten kanssa, niin ei se ollut se isoin haaste tässä yhteydessä missään tapauksessa. Ja sitten kun noihin kaikkiin vielä lykätään kylkeen vielä sitten tilavarauksen, että päästään sitä käsityöstäkin vielä osittain eroon, niin laitetaan sen tilavarausautomaatio, niin sitten me saadaan semmoinen selkeä kokonaisuus tähän, mitä voidaan lähteä tarjoamaan. Eli se pyhä kolminaisuus, mitä me pyritään tässä kohtaa tuomaan, on se, että asiakas, vastaanottohenkilö ja tila kohtaa oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin se on niin kuin se, mikä täytyy pystyä ratkaisemaan, niin saadaan sitä toimintaa automaattiseksi ja helposti hallittavaksi. Kiitos, Jani. Puhutaan seuraavaksi lisää siitä, miten tämä TIMMI-uudistus yleensä lähtee liikkeelle, kun TIMMIkin on näitä terveydenhuollon puolen asiakkuuksia jo hoitanut useamman vuoden ajan. Mutta yleisesti tosiaan TIMMin kanssa, kun ollaan keskusteltu, niin uudistus lähtee käyntiin uusien toimitilojen myötä, kun halutaan esimerkiksi nykyaikaistaa terveyskeskuksen toimintaa tai sitten muokata niitä toimintatapoja. Ennen kuin mennään kuitenkaan tarkemmin tähän aiheeseen, niin me haluttaisiin taas selvittää meidän kuulijoilta, kuinka moni teistä tietää tulevista rakennushankkeista, jotka voisi johtaa tällaisiin esimerkiksi järjestelmien uudistamiseen. Eli onko luvassa niin sanotusti uusia tiloja vai pitäydytäänkö vanhoissa tai nykyisissä? Näyttäisi, että suurin osa on päässyt vastaamaan, eli laitan teille tulokset tuohon näkyville. Vähän tasaisemmin jakautunut vastaukset, eli kyllä on tulossa, on vielä valtaosa vastaa, eli uusia toimitiloja on tiedossa, ja en osaa sanoa, ja nykyisillä mennään sitten vähän harvempi. Miltä tämä, Jani, näyttää sun silmään nämä tulokset? Joo, tuossa ensimmäinen kysely oli, että poistuuko tiloja, ja toinen kysymys oli, että tuleeko niitä lisää. Edelleen mun mielestäni ollaan siinä, että meillä on aika hyvä näkemys ja ymmärrys siitä, että mitä sektorissa tapahtuu. Eli iso juttuhan tässä ei ole pelkästään, että tiloja poistuu, niitä tulee myöskin lisää, ja nepä onkin yleensä ne laukaisevat tekijät, eli uudet toimitilat. Kuten tuossa esimerkiksi taustakuvalla on yksi meidän asiakkaista, Pirte Työterveyden, heidän uudet toimitilansa, ja heillä oli isona haasteena oli juurikin saada nämä tilat tehokkaaseen käyttöön. Mutta toinen vaihtoehto myöskin on sitten ne tilat uudelleen järjestellään. Vanhoja tiloja poistuu, siirrytään yhden katon alle, ja tämmöisestäkin meillä on selkeitä kokonaisuuksia tai toteutuksia on kyseisessä asiakkuudessa, niin alkuperäiset neliöt putos kolmannekseen, jolloin kunnan kaikki sote-sektorin toimijat siirrettiin yhden katon alle.
tapahtuuko se niin kuin olemassa olevassa rakennuksessa, joka on ns. Vanha rakennus vai kokonaan uusi rakennus, niin en mä sinänsä näe sitä hirveästi poikkeavana toimintana, koska kuitenkin isoja muutoksia ja järjestelyitä joudutaan tekemään tässä yhteydessä. Ja tuossa kuten kuvassakin mainitaan, niin tuo Pirten käyttöönotto täysin uuden potilastietojärjestelmän integraation mukaan lukien, niin tilauksesta 7 viikossa järjestelmä raksutti ja pyöri ihan täydellä teholla. Eli molemmat luo oman haasteensa ja siihen täytyy lähteä niin kuin rakentamaan sitä selkeää ratkaisua. Ja yksi, mikä tässä nyt pelkästään tosiaan parin kertaa olen jo maininnutkin tuosta, niin toki muutoksethan voidaan lähteä yrittää tekemään Excelin kanssa, ja ei muuta, hartiavoimia ruvetaan tekemään, mutta jos sä lähdet koko tuommoista isomman tilaa, puhutaan toista sataa, esimerkiksi tässä Pirten tapauksessa toista sataa tilaa, niin lähdet niitä sijoittelemaan Excelin pohjalta, niin melko tavalla haasteita tulee viimeistään siinä vaiheessa, kun joudutaan tekemään muutoksia alkuperäiseen suunnitelmaan. Ja tavoitteenahan tässä nyt oli, niin kuin aikaisemmin mainitsinkin, että saadaan tehokkuutta siihen toimintaan, eli se tila, vastaanottaja ja henkilötapa oikeassa paikassa, niin se on se tärkein juttu tässä yhteydessä. Ja oikeastaan niin kuin se seuraava juttu onkin sitten, että perusjuttu käytiin tuossa, niin mitä sanoin, vähän lävittä, mutta miten se sitten se faktatieto sitten rakentuu, se onkin sitten ehkä se isompi kysymys tässä yhteydessä. Miten sitä pystytään niin kuin rakentamaan tässä kohtaa kokonaisuutta. Kiitos Jani, päästin sut vauhtiin kyselyn tulosten kommentoinnissa, mutta jäin itse jälkeen dian vaihtamisessa. Eli tosiaan Jani, kuten tuossa mainitsikin, niin tämä uusien toimintamallien hallinta, miten se toimii TIM-järjestelmällä ja mihin tarkoituksiin se on kehitetty. Eli nimenomaan autetaan hallinnoimaan, jos niitä henkilöitä on enemmän kuin tiloja, tai sitten jos tiloja onkin liikaa. Molemmat tilanteet on varmaan sellaisia, mitä hyvinvointialueillakin tällä hetkellä pohditaan. Mainitsit myös, Jani, teidän asiakkuuksia, joissa on nimenomaan tehty tällaista, sanotaanko, neliömäärien kutistamista, niin kerrataan vielä kuitenkin, että miten tämä uudistusprosessi toteutetaan. Tässä meillä näytöllä lukee, että käyttöönotto 7 viikossa, niin kuin teillä on useampi esimerkki siitä, miten useamman yksikön keskittäminen TIMMI Smart Hospital-ratkaisun avulla sujuu. Niin kerrotko vielä tästä lisää, koska se varmasti kiinnostaa, että mitä näissä asiakkuuksissa on esimerkiksi tavoiteltu ja miten se on teillä toteutettu? No joo, tosiaan Pirtelä he muuttivat tosiaan uusiin tiloihin kokonaisuudessaan, niin se oli niin kuin se laukaiseva tekijä tässä kohtaa, ja kuka sitä itse muu kehuisi, mutta et tietyllä tavalla se osuus, että paljon herätti keskustelua, että saadaanko me se potilastietojärjestelmä integroitua fiksusti tässä yhteydessä, ja tässäkään tapauksessa niin ei nähty sitä niin kuin se isommaksi asiaksi tässä ja haastavimmaksi, vaan enempi oli se, että tutustutaan siihen asiakkaan omaan prosessiin, miten se homma lähtee liikenteeseen, mitkä on tavoitteet, että me pystytään sovittamaan järjestelmän fiksusti tässä yhteen. Ja toteutus oli tiukka. Tosiaan sanotaan välillä jopa asiakaskin kyseli, että saadaanko pikkusen lisää aikaa toimitukseen, koska ihan kaikki he ei pysynyt kaikin ajan välttämättä jatkuvasti, että saadaan niin kuin homma toteutettua fiksusti, niin se vietiin sitten lävitse. Ja toisaalta esimerkiksi Sysmässä siirrettiin tosiaan yhden katon alle kaikki, niin että se saadaan fiksusti toimimaan, ja siellä tosiaan isona juttuna olikin sitten yhtä lailla niin kuin Pirtelläkin, niin kaikki työhuoneet ei ole omia tässä yhteydessä, niin se oli iso juttu siellä taustalla, eli haluttiin niin sanotusti enempi ehkä roolittaa ne huoneet ja viedä ne roolit oikeisiin paikkoihin, ei se kyseinen nimellä oleva henkilö. Ja tässä varmaan, kun itse ohjasin kysymystä niin, että neliömäärät hallintaan, mutta myöskin käyttöön niin, että ne ei tosiaan seiso tyhjillään, jos vaikka ammattilainen ei olekaan joka päivä niitä käyttämässä. Kyllä. Kiitos jälleen
siirrytään seuraavaksi katsomaan, mitä tämä tilankäytöllä säästäminen tarkoittaa ja nimenomaan tiedolla johtamisen keinot. Ja tähänkin lämmittelyksi me halutaan yleisöltä jälleen kysyä, miten teidän organisaatiossanne tilojen käyttökustannuksia tällä hetkellä jaetaan. Eli Jani tulee kohta esittelemään tai kertomaan muun muassa näistä Timmi Smart Hospitalin tiedolla johtamisen työkaluista ja mahdollisuuksista tilakohtaiseen kustannusten jakamiseen, eli jyvitykseen. Niin alustuksena tähän olisi tosiaan mielenkiintoista kuulla jälleen teiltä paikalla olijoilta, miten teidän organisaatiossanne toteutetaan tilojen käyttökustannusten jakaminen. No tuossa ajatuksena, mikä ainakin tähän mennessä meidän asiakkuuksiin on ollut, että aika tavalla kustannukset jakaantuu sen mukaisesti, että kuinka paljon ihmisiä on tässä yhteydessä, ja sen neliöiden kustannukset jaetaan sitten suorilta sen mukaisesti, eli sinänsä ei välttämättä sitä ei tehdä sen tarkempaa seurantaa. Toisena vaihtoehtona sitten taas on, että on tehty suunnitelmat, esimerkiksi tilajako on tehty jo etukäteen, ja sen perusteella sitten lähdetään mahdollisesti jyvittämään sitä käyttöä tässä yhteydessä. Sitten mikä on ollut ainakin tähän mennessä vähän harvinaisempi, mutta halutaan tietää mielellään, että seuraatteko te sitten oikeasti sitä reaaliaikaista tilan käyttöä tässä yhteydessä jonkin monitorointilaitteen avulla, että todellisuudessa nähdään, että onko siellä joku jossain, tai onko joku, joka käyttää sitä tilaa, niin käytetäänkö se todellisuudessa, että ei varata tiloja vain sen takia, että varuilta otetaan tilaa, että varmasti riittää. Ja sitten yleinen myöskin, mihin ollaan törmätty, että sinänsä kustannuksia ei lähdetä jyvittämään tässä yhteydessä oikeastaan mihinkään suuntaan, niin se on niin kuin yhtenä vaihtoehtona. Ja sitten tietenkin se viimeinen vaihtoehto, koska ymmärrän myöskin, että kaikki ei välttämättä ole mukana tässä, sote-sektorin toimijat on isoja ja kaikille ei kuulu välttämättä, asia ei ole niin kuin omalle kohdalle tuttua, niin en osaa vastata sitten, tai en tiedä tästä asiasta. Tämä näyttäisi siltä, että kaikki halukkaat ovat päässeet vastaamaan, ja tulosten perusteella iso osa ei osaa sanoa, miten omassa organisaatiossa tämä toimii, mutta sitten vakioidun laskelman mukaan on se miten tiedetään toimittavan. Onko tämä odotettava vastaus, Jani, mitä teille onkin tuttua vai? Joo, sinänsä on ehdottomasti, että ainakin mitä me ollaan törmätty asiakkuuksissa, niin aika järjestelmällisesti menee sen mukaisesti, että heitetään vähän karkeaa esimerkkinä, vaikka että tämä on psykiatrin tiloja ja that's hyvä ja me maksetaan ne kulut ja nämä on taas sitten yleislääketieteen ja niin poispäin. Eli siihen ei sinänsä niin kuin lähdetä sitten tarkemmin seuraamaan sitä tilannetta, että miten se kustannukset sitten todellisuudessa tai miten se käyttö jakaantuu, niin hyvin yleinen vastaus on ollut tässä. Muista aika hienoa, löytyy ainakin yksi vastaus, joka myöskin on tehtyjen suunnitelmien pohjalta, että sitä viedään niin kuin askel on otettu eteenpäin, niin mielestäni sekin on hyvä juttu ehdottomasti. Yes. Kiitos jälleen kaikille vastanneille. Kuullaan aiheesta vielä kohta lisää, koska siirrytään sitten näihin TIM-järjestelmän hyötyihin ja aloitetaan nyt niillä taloudellisilla vaikutuksilla. Eli voidaan ajatella tämän jo kuulun perusteella, että säästöpotentiaali on siis valtava ja TIMillä on tosiaan olemassa valmis ratkaisu. Eli katsotaan nyt tarkemmin, mitä tämä tilankäytöllä säästäminen käytännössä tarkoittaa. Ja yksi iso osa sitä on varmasti, Jani, tämä tilastointi ja tiedolla johtaminen. Joo, se onkin itse asiassa tietyllä tavalla, me nähdään sama asia kuin myöskin kuntasektorissa, niin itse asiassa se meidän mielestä on se iso pihvi tässä kokonaisuudessa. Eli järjestelmiä on monennäköisiä ja TIMI on yksi niistä, mutta tärkeä juttuhan olisi sitten se tilastointi ja se todellinen tilanne tässä yhteydessä. Meillä on asiakkailla tullut viestiä, ollaan haastateltu ja tutustuttu niin kuin siihen käyttöönoton tärkeä osuus, eli tutustaa siihen asiakkaan prosessiin ja
ja katsotaan, mikä se todellinen tilanne ja miten me saadaan sovitettua järjestelmä heidän tarpeisiin, niin viesti on tullut kovinkin paljon sitä, että tilat ei tahdo riittää millään. Ja sitten on otettu Timmi käyttöön ja ruvettu sitä todellisuutta seuraamaan tässä yhteydessä, niin käyttöasteet on vaihdellut siellä 30 ja 97% välillä. 97% on ihan loistava tulos. Ei siinä tietyllä tavalla jää enää muuta kuin siivousajat enää tässä yhteydessä, niin kuin mahdollisesti, jos jotain välisiivouksia täytyy tehdä tai käydään kahvilla ja niin poispäin. Se on aivan loistava tulos, mutta sitten meillä löytyy se toinen pää löytyy sieltä, eli kolmannes vaan tiloista on käytössä, ja samaiselta organisaatiosta on tullut tietoa, että kun tilat ei riitä millään, niin herää sitten kysymys, että mikä se todellisuus sitten oikeasti on tässä yhteydessä. Ja iso juttuhan tuossa, kun vähän niin kuin kysymyskin alusti sitä on, että seurataanko sitä millään tavalla, niin sitä pystytään seuraamaan meilläkin tosiaan. Voidaan lähteä seuraamaan tilastoinnin avulla, joko tässä yhteydessä otetaan ihan sen suunnitelman perusteella, mutta sitten otetaan se steppi eteenpäin vielä tässä yhteydessä tilastointia, niin läsnäoloanturit niin kyseisiin tiloihin kun sijoitetaan, niin silloin me saadaan eksaktia tietoutta siitä, onko tila käytössä vai ei ole tila käytössä tässä yhteydessä. Ja sitten iso juttu siihen anturiteknologiaan voidaan tässä yhteydessä myöskin liittää se puoli siinä, että mikäli tila on niin sanotusti vähän turhaankin varattu tässä yhteydessä, niin tila vapautuu automaattisesti, mikäli sitä ei käytetä esiasetettuun minuuttimäärään, niin tila vapautuu muuhun käyttöön, eli varausjärjestelmä huomaa, että siellä ei olekaan mitään, ja silloin tullaan siihen todelliseen tilanteeseen sitten, että kuinka paljon se tila on oikeasti käytössä. Toki tuossa nyt tietyllä tavalla myöskin siinä 30% aina herää kysymys sitten, että mikä se syy on, ja itse asiassa sehän onkin se tärkeä juttu sitten, kun me saadaan selville se, että joku tila on vain 30% käytössä, niin mikä on se todellinen syy, mutta mikäli meillä ei ottaa sitä 30% tiedossa tässä kohtaa, niin hieman haasteelliseksi lähtee sitten menemään se, että se päätelmien tekeminen sitten, mikä on todellinen, mistä syystä se johtuu, että jotain tilaa ei käytetä. Miten tämä tiedolla johtaminen saadaan ihan konkretiaksi ja pystytäänkö tällä tiedolla sitten ohjaamaan sitä toimintaa tai kustannuksia? Joo, no sittenhän tullaankin siihen tietyllä tavalla vielä vähän niin kuin mennään sen pihvin ytimeen mennään tässä kohtaa. Eli meillä on mahdollisuus ottaa käyttöön tai niin kuin käyttöönotossa myöskin, että kaikkiin tiloihin pystytään sijoittamaan tilioinnit ja tilojen kustannukset. Eli me tarpeen vaatiessa me pystytään seuraamaan ihan eksaktisti, kun tiedetään kuka on käyttänyt ja mitä tilaa on käyttänyt, niin pystytään tarpeen vaatiessa vaikka tekemään niin sanottua sisäistä laskutusta tai sisäisen laskutuksen kaikkiin tarpeisiin liittyvää niin kuin tietoutta pystytään keräämään. Ja meillä on käyttöesimerkkejä on muusta asiakassektorista on tilanteissa, joissa niin kuin ei ole ollut sinänsä niin kuin ihan eksaktisti tarpeen käyttää vaikka esimerkiksi niitä kalliimpia tiloja, asiakkaat on ottanut niitä halvempia tiloja, kun tiloille on määritelty ihan tuntikohtaisesti erilainen hinnoittelu, eli niin sanotusti prime timeit on kalliimpia kuin sitten esimerkiksi perjantaina iltapäivällä tai maanantai-aamuisin esimerkiksi, niin ne tilat saattaa olla eri hintaisia tässä yhteydessä ja sitä kautta niin pystytään myöskin kohdentamaan sitä, eli pystytään saamaan sen sisäisen laskutuksen tietous. Eli kaikki meillä menee hyvin tarkalle seurannalle tuonne järjestelmään taustalle ja me voidaan toimittaa se tosiaan niiden hinnastojen ja tiloihin yksiköihin kiinnittävien kirjanpidon tiliöiden kautta, niin voidaan toimittaa taloushallintoon sitten tai tiedon johtamisen järjestelmiin se tieto siitä, että miten se oikeasti niitä tiloja on käytetty. Ja sitä kautta me pystytään sitten havainnoimaan myöskin sitä puolta, että ei pelkästään käyttöastetta, mutta myöskin sitten niitä kustannuksia pystytään seuraamaan, miten ne todellisuudessa kohdentuu tässä yhteydessä. Ja meillä on erittäin vahva osaaminen juuri näiden integraatioiden kautta, että se ymmärrys jo on useamman 10 vuoden takaa siitä, että millä tavalla integroidutaan fiksusti erilaisiin taloushallinnon järjestelmiin. Esimerkiksi tässä yhteydessä, että esimerkkinä meillä on kaikkiin kuntasektorissa oleviin taloudenhallinnon järjestelmiin on jo rakennettu integraatioita ihan SAP mukaan lukien, niin pystytään rakentamaan tarpeenvaatisia. Ja meidän mielestä toki se on työtä vaativaa,
mutta se on helppoa ja se on yksinkertaista toteuttaa. Puhuttiin näistä taloudellisista säästöistä, kustannusvaikutuksista, niin sen lisäksi, että on mahdollista tämän ratkaisun avulla säästää rahaa niistä seinistä, niin tällaisten toiminnan kehittämisen ja järjestelmien avulla mahdollistetaan myös se, että pystytään panostamaan enemmän ihmisiin. Eli jos ajatellaan uudistuksia, mistä Janikin on puhunut ja mitä heidänkin asiakkuuksissaan on tehty, niin uudistusten aikana tulee tietysti huolehtia hoidon sujuvuudesta, työntekijöiden viihtyvyydestä, ja teillä on, Jani, esimerkkejä asiakkaiden positiivisista kokemuksista, muun muassa kelluvista työhuoneista ja yhteisöllisyydestä, kiireen, stressin vähenemisestä, siitä, miten Timmi Smart Hospital-ratkaisulla säästetään aikaa niihin ydintehtäviin, niin katsotaan vielä näiden niin sanottujen kylmien talouslukujen lisäksi näitä inhimillisiä hyötyjä. Joo, tämä on semmoinen puoli, mikä sitten monesti unohtuu, ja itse asiassa mehän nyt ollaan puhuttu kylmistä talousluvuista koko aikaa, miten saadaan seurattua ja miten saadaan jyvitettyä rahat sinne ja tänne ja mitä sitten kun tilat poistuu. Mutta että nämä niin sanotut kelluvat työhuoneet, monesti ajatellaan, että ne on kauhean huonoja ratkaisuja ja niistä ei niin, se aiheuttaa vain hankaluutta. Mutta todellisuus, mitä me ollaan kyselty meidän asiakkailta, on ollut se, että itse asiassa hetkellisen käytön jälkeen ja kun toimintaan totutaan, niin on tullut positiivista palautetta siitä. Kollegoja nähdään myöskin muulloin kuin kahvipöydän ääressä. Kollegoiden kanssa pystytään helposti lähteä ratkomaan jotain vähän kinkkisempääkin ongelmaa ilman, että täytyisi kollega hakea käsiin ja on helppo tehdä. Eli monestikin ne niin sanotut taustahuoneet, joissa tehdään toki omalla työpisteellä, mutta tehdään siinä yhteisesti tehdään töitä, niin se kollegan konsultointi onnistuu tosi helposti. Ja yksi, mikä sitten on tietenkin asiakkaan näkökulmasta, on se, että asiakkaat kun on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, otetaan vähän siinä myöskin sitä talouslukua mukaan, niin kun asiakkaat on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niitä ei juoksuteta tai tietyllä tavalla asiakas löytää helposti ja yksinkertaisesti paikalle, niin myöskään sitten siihen odottamiseen ei mene siellä vastaanottohenkilöllä ylimääräistä aikaa. Eli ihminen opastetaan ihan oven taakse tarpeen vaatiessa, yleisemmin kyllä toki aulatiloihin odottamaan. Ja se on myöskin sitä asiakaskokemuksen paranemista, eli kun kuntalainen kokee tai asiakas kokee sen, että jonotusajat on lyhkäisiä tai sinne tilaan oli helppo löytää, niin se kokemus on sitä kautta parempi. Ja sinänsä ymmärrän kyllä, meillä tulee paljon keskustelua siitä, että minä en halua omasta työhuoneestani luopua. Jos me otetaan taas esimerkkinä meidän asiakkailta, niin ne kaikki työhuoneet ei välttämättä ole yhtä viihtyisiä. Ja sitten kun sitä pikkusen kierrätetään ainakin tietyin väliajoin niitä työhuoneita eri ihmisillä, niin yllättäen on tullut positiivista palautetta, eli oli mukava, kun välillä on pientä vaihtelua. Eli ei se sitten loppu viimein, että ymmärrän kyllä, että on kauhean mukava istahtaa aina siihen omaan tuoliin ja omat työvälineet löytyy juuri oikeasta paikasta, mihin sen eilenkin jätin, niin siitä huolimatta on tullut positiivista palautetta siitä, että se pieni vaihtelu on ihan virkistävää. Ja sitten myöskin sanotaan varsinkin pienemmissä yksiköissä, mitä meillä on ollut, tai pienemmissä kuntasektorin sote-toteutuksissa, niin monitoimityötilojen, jossa on saattanut olla useamman ammattikunnan edustaja samassa tilassa, niin asiakas on otettu enemmän holistisemmin huomioon, eli on pystytty lähteä ratkomaan asiakkaan kokonaisongelmaa, eikä vain sitä kyseistä yhtä tapahtumasarjaa. Niin nämä on tämmöisiä niin kuin pehmeämpiä arvoja, mitä on tullut meidän asiakassektorista myöskin palautetta. Ei pelkästään se, että vitsi, mä menetän oman työhuoneeni, vaan kyllä siinä on sitten loppuviimein on löydetty positiivisia tuloksia myöskin sille asialle, että itse asiassa se on ollut ihan kiva juttu. Kiitos. Toimintatapojen muutokseen varmasti liittyy aina sitä pientä muutoksen tuskaa. Tässä vielä
että se, aina kun siis, ymmärrän kyllä, aina kun se perinteisestä mallista lähdetään, ja mä olen aina tehnyt näin, niin ainahan se on tuskallista. Siitähän ei pääse yli eikä ympäri. Mutta kuten mainitsin, aika monta juttua siellä oli semmoisia, jotka sitten kuitenkin loppuviimein, kun sitä ruvettiin asiaa katsoa, niin itse asiassa olikin hyvä juttu. Juuri näin. Tässä on vielä esillä Timmin terveydenhuoltopuolen asiakkuuksia, ja meillä on täällä linjoilla myös tosiaan Jukka Valkonen, Timmin toimitusjohtaja, vastaamassa kysymyksiin, niin pyydän Jukkaa näyttäytymään ja esittäytymään lyhyesti myös. Joo, hei, hyvää iltapäivää munkin puolesta vaan kaikille. On Jyväskylän pääkonttorilla ja missä tosiaan meidän päätoimipiste sijaitsee. Tuossa tosiaan, niin kuin Jani sanoikin, niin tuolla 2015, 2016, 2017, niin mä itse huomasin, kun mä törmäsin tämmöisiin niin kuin sote-puolen uudisrakennusten hankeasiakirjoihin, niin siellä paljolti korostui se, että USA-rakennuksessa on vähemmän vastaanottohuoneita kuin aikaisemmassa, ja väistämättä se johti sitten semmoisiin niin kuin johtopäätöksiin, että omista vastaanottohuoneista luovutaan, muutetaan siinä yhteydessä toimintaprosessia, että saadaan sitä tilan käyttöastetta nostettua, että kun saattaa olla sellaisia tapauksia, että on vaikka 200 ammattilaista, joka täytyy sovittaa 140 huoneeseen, niin kaikkihan ei ole koskaan samaan aikaan paikalla, niin se täytyy ohjata sitten työvuorojen mukaisesti. Ja siinä yhteydessä sitten tosiaankin niin kaikki muu tämmöinen, joka ei ole potilastyötä, niin näiden suunnitelmien mukaan siirrettiin tuonne back officeen, niin kuin Janikin tuossa mainitsi, ja siellä sitä kollegaa on sitten helpompi konsultoida. Silloin painopiste oli aika paljon tosiaan siinä, että miten uusien tilojen uusi toimintaprosessi saadaan käyttöön. Ja silloin ei ollut vielä tuo sote-uudistus sillä tavoin valmiina, että ei niinkään puhuttu siitä, mikä on tässä tänään ollut aika paljon esillä, nämä tämmöiset niin kuin ehkä ylimääräiset tilat ja osittain huonokuntoiset tilat, että nyt tietysti tarvittaisiin faktatietoa niin sille pohjalle, että mistä tiloista voidaan luopua, ja se on tullut vähän uutena piirteinä, ja toi Janikin mainitsema läsnäolosensori on esimerkiksi aika hyvä, että niiden hinnat on tullut muutamissa vuosissa aika paljon alaspäin, että pystytään sijoittamaan, ja se on yksi tapa, niin kuin, että kytketään TIM-järjestelmä ja läsnäolosensorit sinne, ja katsotaan, että mitä tiloja oikeasti käytetään kuinkakin paljon, ja niitä vähän pienen käyttöasteen tiloja, niin niistä voidaan sitten faktapohjaisesti tehdä niin kuin johtopäätöksiä, että niitä ei sitten välttämättä niin paljon käytetä eikä niitä niin paljon tarvita, ja pystytään tiivistämään sitä tilamäärää ja sitä kautta nostamaan sitä käyttöastetta, vaikka sitä lähellä sitä 97, mikä tuossa meillä yhdellä asiakkaalla oli sitten parhaimmillaan. Kiitos Jukka. Katsotaan, onko meidän yleisöllämme herännyt kysymyksiä vai onko esitys ollut niin tyhjentävä, että kaikkeen on saatu vastaukset. Eli vielä ehtii hyvin kysymään, jos jotain lisätietoa tässä vaiheessa haluaisi. Mahdollisuus tietysti ottaa myös esimerkiksi sähköpostitse yhteyttä. Tiedot meillä tässä ruudulla näkyvät. Mä voisin vielä tuosta omasta puheenvuorosta sen verran jatkaa, että tosiaan niin kuin Janikin mainitsi, tämmöisiä yhteiskäyttöisiä tiloja on tullut yhä enemmän, eli eri yksiköt käyttää vähän niin kuin ristiin toistensa tiloja, mikä onkin erinomainen asia tuon tilan käytön tehokkuuden kannalta, ettei vaan pidättäydytä niissä omissa tiloissa, jos niissä on ahdasta, ja pystytään naapuriyksiköltä käyttämään myöskin sitä. Ja kuntapuolella on aika paljon ollut jo seurantaa tuosta sisäisestä käytöstä ja näin edespäin, mutta nyt se on tulossa tuonne sote-puolellekin. Sen lisäksi, mitä esimerkiksi maakuntien tilakeskuksen modulojärjestelmään tehtyä budjetointia, niin sitä voidaan täydentää sillä tavoin, että tosiaan saadaan sen todellisen käytön mukaan, että TIM-järjestelmässä, kun sinne tilavaraukseen pystytään kiinnittämään ikään kuin se yksikkö, joka vastaa niistä kustannuksista, niin pystytään sitten sitä kautta ajamaan semmoisia ajoja esimerkiksi taloushallintoon, jossa kun hinnasto on siellä taustalla, niin pystytään katsoa, että kuinka paljon kukin yksikkö on ihan reaaliaikaisesti
käyttänyt tiloja verrata vaikka sitten se Moduulon budjetointitietoihin. Kyllä, eli nimenomaan sisäisten kustannusten jakamiseen myös. Tässä kun on webinaarin aikana huomattu, että hyvinvointialueuudistuksen myötä näissä toimitiloissa tapahtuu paljon muutoksia, osalle oli tulossa uusia, osalta ollaan irtisanomassa näitä kunnilta vuokrattuja tiloja, niin onko se viesti ikään kuin Timmiltä se, että periaatteessa mitä nopeammin tällainen järjestelmä otettaisiin käyttöön, niin sitä nopeammin sitä tietoa saataisiin siitä tilojen käytöstä, tiedettäisiin, mitkä tilat on tarpeellisia, ja toisaalta taas sitten pystytään auttamaan siinä mullistuksessa, jos niitä tiloja onkin yhtäkkiä vähemmän. Kyllä ihan asian ytimessä ollaan tässä yhteydessä ja ymmärrän totta kai siis aikaa on ollut kovin lyhyt, että lähdetään tekemään sitä yhteenvetoa siitä, että nämä tilat irtisanotaan ja näitä tiloja tarvitaan lisää, mutta että kannustaisin vahvasti sitä, kuten moneen kertaan mainittukin, niin se taloustieto, yksityiskohtainen taloustieto ja se todellinen käyttö pystytään jäljittämään, niin se olisi kuitenkin ehkä se tärkein kokonaisuus tässä yhteydessä. Eli se kohta sitten, mistä niin saadaan sitä faktatietoa, että miten asia on oikeasti mennyt tässä yhteydessä, niin se on se mä näen se tärkeimmäksi tässä yhteydessä. Ja silloin pystytään mun mielestä tekemään pienellä hankintainvestoinnilla pystytään tekemään isoja päätöksiä sitten ja pitkäkestoisia päätöksiä. Neliöt maksaa kuitenkin niin kauan kuin niitä käytetään, että se on kuitenkin se tärkeä juttu, että sieltä pystytään sitä turhaa kustannusta karsimaan tai ainakin kohdentamaan oikein. Yes. Kiitoksia. Näytti olevan niin tyhjentävä esitys, että yleisökysymyksiä ei tällä kertaa tullut. Kiitos kuitenkin Jukka, että tulit myös kommentoimaan aiheeseen ja esittäytymään, koska Timmillähän webinaarit jatkuu myös ensi vuoden puolella, eli tammikuun lopulle voi laittaa kalenteriin jo 31. tammikuuta. On tulossa Timmin webinaari, jossa käydään sitten läpi Timmin ja Työterveysaallon yhteistyötä, kokemuksia ja esitellään muun muassa mobiili-ilmoittautumista, eli Smart Hospital-teemalla jatketaan ensi vuonnakin. Kiitos minun puolestani Janille, Jukalle, osallistujille mukana olosta.